No niin, terve vaan kaikille katsojille, meikäläinen on Pottuks ja tervetuloa tulemassa tähän meikäläisen 7-vuotispäivän spesiaalivideoon. Eli siis meikäläisen YouTube-uran 7-vuotispäivä oli tossa viime kuun 18. päivä. Ja tämä on kevyesti melkein kuukauden myöhässä, koska mä ajattelin yhtä pientä pakettia, mikä mulla tuossa vieressä on. Mutta siitä puhutaan sitten vähän myöhemmin. Tämä oli tehdä silleen, että mä olisin kuvannut Q&A-videon tästä. Mutta mä sitten ajattelin, että ihan vitun turha mä teen Q&A-videon, kun ne kysymykset oli aika meh ja... No, ne oli aika vitun meh. Niin mä sitten ajattelin, että mä voisin vaan kertoa vähän, mitä se meikäläisen elämässä sitten on tapahtunut, kun meikäläisen vlogista tai viimeisimmistä vlogista on varmaan niin kevyt 6 kuukautta. Niin mulla on tapahtunut 2 vähän isompaa asiaa. Ja ensimmäinen on se, mikä ehkä vaikuttanut vähän enemmän, eli meikäläinen on ollut töissä nyt viimeiset 4 kuukautta. Eli millähän mä aloitin? Aloitahan nyt ennen kesää kuitenkin. Ennen kesäkuuta aloitin, miten sä tullut tähän helvettiin. No, kuitenkin ennen kesää, eli 4 kuukautta ollut töissä. Ja nyt mulla jatkuu vielä se soppari tonne niin kuin tämän vuoden loppuun asti, että mä saisin tietää tuossa 2 viikkoa sitten, että työt jatkuu. Eli siinä on niin kuin isoin syy, minkä takia ei ole hirveästi tullut mitään videoa, pelivideoa tai blogia tai muutakaan vastaavaa. No sitten toinen syy on se, että meikäläinen myös kävi aika pitkälle samoihin aikoihin, kun työt tuli, niin meikäläinen onnistui eroamaan meikäläisen tyttöystävästä silloin, niin se myös on vähän vaikuttanut asiaan, mutta ehkä niin paljon kuin tuo työhomma, koska muutenkin töiden jälkeen on aina vähän väsyneempi. Mutta semmonenkin pieni juttu tuli tehty tossa jossain välissä, niin siinä on niinku pari semmoista ihan semmin hyvää asiaa, mitkä on vaikuttanut siihen, ettei hirveästi videot tullut. Joo, eipä oikeastaan tässä videossa nyt ei mitään sen kumpaa siellä varmasti olekaan, mutta kun se, että haluan vaan kiittää te kaikki, jotka olette jaksanut olla enemmän tai vähemmän 7 vuotta täällä kahtomassa meikäläistä, ja vieläkin tulee jopa uusia kahtoja, varmaan kiitos perunakoosteen. Mutta tulee vielä uusia kahtoja, ja vanhatkin kahtot on jaksanut pysyä siellä, varsinkin striimeissä. On tosi hyvästi jaksanut vanhat kahtotkin olla mukana. Mutta haluan vaan kiittää te kaikki 7 vuodesta, ja tuon mukaan tulee vielä ainakin 1, 2 15 vuotta lisää tähänkin hienoon YouTube-uraan. Mut tosiaan, ilmattomat pitkin tätä videoa ollenkaan, niin persetämän videon on iso ja järkevä asia on se, tai tärkeä asia on se, että meikäläinen suunnitteli pienen yllätyksen teille tämän 7 vuoden kunniaksi. Eli se, mitä mä puhuin aikaisemmin, että meikäläinen otti sitä jotain pakettia, niin se vihdoinkin tuli tänne. Ja se on siis 2 kappaletta näitä. Elikkä, jos toi näkyy, kyllä, GeForce GTX 1060, ostin 2 kappaletta näitä ja ajattelin lahjoittaa nämä jollekin 2 onnekkaalle katsojalle. Ja melkein tämä toimii, tämä giveaway, niin toinen järjestetään täällä YouTubessa tämän videon kautta ja toinen järjestetään sitten Instagramissa. Eli melkein tämä YouTube-osapuoli toimii, niin sun pitää olla suban mun kanavalle ja sun pitää olla kommentoinut tähän videoon. Aivan perässä sama mitä oot kommentanut sinne, meikäläinen sitten arpoo jotenkin käsivaraa siellä, kuka voittaa yhden tämmösen. Ja toinen on sitten, että Instagramissa sun pitää olla followannut ja kommentoinut ja tykännyt sieltä kuvasta, minkä meikäläinen uploadaa sinne Instagramiin tai julkaisen. Ja se kuva tulee sulle samoihin aikoihin, kun tämä video julkaistuu, eli heti kun tämä video on YouTubessa, niin te voitte mennä kahtomaan sitä kuvaa. Ja tuon mukaan tykkäämässä olette osallistua tähän arvontaan. Ja mitään jakamisvaatimuksia mulla ei oo, koska sehän vaan huonossa mahdollisuuksia teillä voittaa yksi tämmönen, niin ei tarvii jakaa kenellekään tää video tai kuvaa tai mitään, kunhan vaan itse follaatte Instagramissa, tykkäätte sitä kuvasta ja kommentoitte, tai sitten ootte supi YouTubessa ja kommentoitte videoon. Ne on ainoat vaatimukset, mitä mulla on näihin. Ja yksi menee per henkilö, eli kun näitä on 2, niin en tietenkään aina 2 yhdelle, se nyt sattuu jollain helvetin kovalla tuurilla voittamaan, tai niin kuin pääsee voittamaan molemmat, niin se ei todellakaan mene silleen, että saa molemmat, vaan 1 per henkilö. Eli voitte osallistua YouTubessa ja Instagramissa, niin täällä on 2 mahdollista voittaa, mutta vaan 1 tämmösen voitte voittaa. Ja ei mulla sitä sen kummempaa tähän ollut, tähän videoon, että kiitos vaan edelliset 7 vuodesta, ja se ihminen, jolla on kovin tuuri, voittakoon 1 GTX 1060. Ei mulla se kummempaa, kiitos vaan kaikille kahtille, muistakohan kommentoida, tykätä ja supata mun kanavalle, mitä semmoista on vielä tehnyt, ja nähdäänpä seuraavassa videossa, eli se on moro!